taipuu opa koko ajan luokalla. No niin. Tässä on uusi päivä ja uudet kujeet ja Jonilla on nyt kala kiinni. Tää on niinku aivan huippujuttu. Kaikki saa kokea tutaa. Tää on aivan uskomaton. Älä, sä et ota sitä nyt kyllä. Sä menet itekin sukellat kuule sinne. Ei missään. Niin, nyt on niin adrenaalia kuule tässä, että annetaan olla ihan rauhassa tuohon. Ei ole mikään pikkuinen kala tuo. Ei. Just sulle sopiva siihen virveliin. Joo, niin on. Niin ihan. Ei tää niinku. Kyllä tää kestää. Kestää. Oot ihan maltilla, kato. Se on Pitää kireellä koko ajan. Joo, kyllä. Joo. Mutta ei liian kireellä. Ei liian kireellä. Ja sitten se saa vetää, jos haluaa. On siinä mies täpinöissään. Ai. Siis kerta kaikkiaan. Nyt lähti vetämään. Vähän vetää. Ihan varma. Ei sillä tee mitään. Sillä ei tee mitään. Kannattaisi yrittää sitä koukulla. Oh. Vetääks kuule? Nyt se menee tuonne. Kohta varmaan nousee pinta. Kelaappa nyt. Kelaan koko ajan. Aja. Joo. Ottaa nykiin. Oikein nykäs kunnolla. Tuntuu oikein tässä kelassakin, että tää on niinku oikein narisee, kun tää on niin kuule kovassa. Ihan huippu. Siis Tuossa se menee. tuossa menee joo. Se on hyvin kiinni tuossa suussa, kato. Tää räki on kieto vie. Joo. Kato miten komia. Joni, onko sä onnellinen nyt? Oh. Tuntuu oikein siltä. Yrittää nyt päästä irti, kato. Joo. Ei päässyt. Hyvä homma voi. Mahtavaa loikka. Se on nyt tiuka säki. Kyllä. Niin mitä on? Väsytetään vaan. Annetaan olla ihan rauhassa tämä. Väsytetään vaan, kato se Homma. kala. Tulee nyt. Ei, älä ahne. Onko sulla kirjalla tuo? Liian kirjalla tuo? On se vähän, mä löysin. Kato, nyt menee alla. Älä mennä vaan. Kato, se on just se nuori, kato tuota. 5 kiloa. Käynyt kätpärissä. Aivan huippu. Kyllä se siitä kuule väsyy tuokin. Joo, ei muuta. Sitä voi olla, että se joudutaan puoli tuntia tuossa vaivaamaan. Se on niin terhakka kalaa. Kato, nyt menee luokin. Nyt alkaa. Ei vielä väsy, ei väsy vielä. Älä pakkiriä sitä. Älä pakkiriellä sitä arrua. Ei missään nimessä. Sillä se lähtee. Onpa hieno. On se aika rauhassa kyllä. Se kävi oikein katsomassa, että kuka täällä kiusaa. Joo, niin on. Niin se käy. Joo, nyt yrittää lähteä. Ei saa pois tuolta uiteita. Mä pidän kireellä, kato. Joo, Ei pääse löysää. Tulee olla. Joo. Ei saa liian kirjalla olla. Sen pahempi. Onneksi on uusi siinä. On tää kyllä. Joni, hallitse nyt hermos ja Pärisee kun käät niin paljon. se menee tänne. Se on tuolla, tuo puolella. Se on nyt siellä. Siinä se menee. Kohta päästä karkuun. Kohta se on veneessä. Tulee kohti nyt. No, tulee siis. On se upean näköinen. Otus. Joo. Tässä täytyy kohta lähteä kuule perään. Ihan totta. Mitä?
Niin kello Ei on tässä vaan. ole Kella. Kello on vaan tänne päin. Kella, kyllä se väsyy. Kella sitä tänne päästä. Tänne päin vaan, elää päässä löysi. Sä koittaa mennä pakoon koko ajan. Niin se kun vaan veät tiedät kirjalla vaan siihen, kato, että se on. Ettei kuitenkaan liian kirjalla. Kun se pinta on tullut, niin se on jo hyvä merkki, että se alkaa sippaamaan. Niin se ei koita enää. Tässä on niin kova kosketa. Hyvin mennään. Kannatti vielä käydä. Missä se nyt on se kala? Se on tuossa, Tuossa se on. Vetää nyt, koko ajan vetää näköjään. Ei sen, noniin. No. On se, kato tämmönen. Kauankohan tuota pitää väsyttää? Ei se haluttu Tämä on ihan tässä lähellä on nyt. Nyt se lähtee taas. Pikkusen, nyt oli laskevin potku pikkusen. Napaa vähän pois näitä tästä. Että tuota, jos sä rupeat se ottaa ylös sieltä. Anna mulle sitten se, kato se puhelin, niin mä kuvaan sitten, kato tuota, jos sä rupeat ottaa sen. Tää vie, kato noita kärpäsiä. Miten se on jaksaa noin kauan? No, se on vähän nuorta, ui. Se on läski. Se on nuori ja virili. Tänne. Joo, sopivalla on kuule se, mä luulen se jäykkyys siinä hyvä. Hyvä, se pääsee, kato, antaa perin. Kato vielä vähän. Että miksi noi kiusaa mua nää kaikki? Kyllä on vaan tänne päin. Jännitys tiivistyy. Oot ihan rauhassa. Mahtavasti näkyy pinnassa jo tuossa. Kutsuppa se tänne päin. Noniin. Anna olla, siitä vaan anna olla se. Menee alin. Joo, aina. Lähtee nyt tänne. Tulee tossa. Joo. Siellä se näkyy. Tänne. On se Kato, kolme. kohta. Noniin, nyt se kääntyy. Ei mitään kato ressiä. Mitä ressiä? Hyvin on ilmeisesti kiinni tuossa suussa. Joo, ei nyt eipä saattaa ressiä ollenkaan. Ihan rauhassa. On se kiertynyt tuolla, kato tuolla. Ja se on molemmista koukuista kiinni. Nyt se on se hyvin kiinni. On se hyvin kiinni. Ei mitään ole. Oi mikä! Kuvaa! Joo. Kuvaa. Tuossa. Vielä lähtee. Lyö sitä kunnolla. Jumalaa. Oikein kalloon suoraan. Mahtavaa. Siis aivan käsittämätön. Onneksi olkoon Joni. Siellä on ihan huippukaveri tuolla. Kääntää risee kuulen. Varmaan. Aivan käsittämätön.